right now as I pray. Wenn du redest mit Rupert, nothing else will matter in this place. Millään muulla ei ole merkitystä tässä paikassa. It will not matter anymore. Sillä ei ole enää merkitystä. What the name of the disease is. Mikä tuon sairauden nimi on? The name of the disease. Tuon sairauden nimi. It will not matter anymore. Sillä ei ole enää merkitystä. And the Lord is saying. Ja Herra sanoo. It will not also matter anymore. Sillä ei myöskään ole enää merkitystä. The condition of the disease. Tuon sairauden vakavuus tai sen tila. Whether chronic. Onko se krooninen? Terminal. Onko se terminaalivaiheessa? Congenital. Vai onko se tämä genitaalialue? Born with it. Oletko syntynyt sen kanssa? Onko se geeniperäinen? Those things will not matter here anymore. Näillä ei ole enää merkitystä täällä. Maybe death. Ehkä kuuro. Those things. Nuo asiat. Will now not matter here. Niillä ei enää täällä ole merkitystä. Because of the authority of the blood of Jesus. Jeesuksen veren auktoriteetin tähden. Mighty Father. Väkevä Isä. Pop open deaf ears. Avaa korvat, kuurot korvat. All over the world, all over the world. Kaikkialla maailmassa. Those who are watching. Nuo, jotka katselevat. Pop open deaf ears. Jeesuksen meidän väkevämme palasta pelastajamme nimessä. Beloved people from your home.